Ja nyt me ollaan Hampurissa ja me ajettiin eilen Lübeckistä tänne ja pidettiin semmonen ihan välipäivä, että me ei tehty oikeasti mitään. Mitä nyt vähän kokkailtiin ja syötiin ja oltiin tuossa kaupungin pohjoispuolella semmosessa kämppärissä kuin Knaus Campingplatz. Oli todella siisti kämppäri, vaikka on lähellä moottoritietä ja muuta, niin näyttää ihan niin kuin se olisi metsän keskellä. Oli tosi vihreä ja kaikki tilat oli kunnossa, sitä voi suositella, mutta siellä ei edes sen kummemmin videoita kuvattu. No nyt me ajettiin sitten tähän lähemmäs keskustaa tämmöiselle Stellplatzille. Tossa on tommonen stadioni ja tässä on valtava parkkipaikka, jossa on Stellplatz. Tää maksoi 15 €. Sähkö on rajoitetusti tarjolla, että meillekään ei riittänyt, mutta ei se meitä nyt tässä haittaa millään tavalla. Ja tähän luulisi, että tähän mahtuu aina. Tosin me nyt tultiin jo 12 aikaan tähän suunnilleen, että tää ei ollut lähellekään täynnä. Tälle paikalle on osoite ainakin Park for Nightissa Feldstrasse 52, joka on tuossa niinku toisella puolella tietä. Ja oikeastaan sen perusteella ei kannata navigoida, vaan tää oli joku Glaciers Chaussee tai jotain sinne päin, en nyt muista enää, mutta mä laitan tuohon näkyviin se osoitteen, mikä kannattaa laittaa navigaattoriin, jos on tänne tulossa. Ja tästä pitäisi olla nyt semmonen suht lyhyt matka joka paikkaan, mihin pelipaikoille. Niin, tää on se St. Pauli ja Reeperbahn. Täällä ollaan. Tää on aika kiva kilometrin mittainen katu täynnä ravintoloita. Tämähän on siis Hampurin bile-elämän keskus. Tässä on niinku, näytetään miten näitä vahannukkoja valmistetaan. On vähän eri tasoa nää kuin noin Visulahden. Joo, Visulahdessa saa lähinnä myötähäpeestä nauraa ja sitten kyltistä pitää luntata kuka siinä on, mutta nämä on hyvin tehty, nämä tunnistaa ketä nämä on.
pysäkillä bussia ottamassa. Täällä Saksassa on nyt hyvä systeemi. Täällä saa 9 eurolla semmoisen lipun, joka kelpaa koko Saksassa kaikkiin busseihin sen kalenterikuukauden ajan. Ja nämä on niin kuin kesä, heinä ja elokuussa on saatavissa tämmöiset liput. Eli Saksassa pitää olla busseissa vielä maskit naamalla. Meinattiin ensimmäisestä kyydistä vähän jäädä melkein pois, kun bussikuski mietti tosi pitkään, että mitä se tekisi, kun meillä ei ollut maskeja mukana. Mutta vahingosta viisastuneena käytiin sitten ostamassa maskit. Joo, ja sitten jossain museoissa ehkä. Joo, ainakin Vahakabinetti oli semmonen nyt, missä piti olla maski naamalla. Mutta tällä reissulla ilmeisesti missään muualla ei, missään muussa maassa ei enää vaadita. Saksa on ainoa. Joo. Tässä on kaikkea souvenir-juttuja, niin tässä pitää käydä. Miniatur Wonderland on maailman suurin pienoisrautatie. Näyttelyn pinta-ala on noin 1500 neliömetriä ja siellä on yli 15 kilometriä junarataa. Junia on 1000, autoja 9000 ja rakennuksia yli 4000. Rakentamiseen on mennyt yli 760 000 työtuntia. Voi olla, että teen toiselle kanavalle videon pelkästään tästä. Tämä on aivan ehdoton käyntikohde Hampurissa. Aikamoiset annokset oli täällä Wienerschnitzeliä. Joo, tultiin semmoisen paikkaan kuin Schopenhauer. Täällä ei ole mitään asiaa tuonne sisälle ilman pöytävarasta. On sen verran suosittu paikka, mutta tähän terassille pääsi syömään. Ja nyt ei ole läheskään niin nälkä kuin tuommoinen Wienerschnitzeli tuolla mahassa. On muuten aika vanha ravintola, perustettu 1633. Nyt kun tänne katsoo, niin ei tätä Hampuria turhaan sanota Saksan Venetsiaksi.
on sitten Hampurin raatihuoneen tori ja toi rakennus tuossa edessä on Hampurin raatihuone eli kaupungin talo. Tää Hampurin raatihuoneen tori on aika keskeinen paikka tässä kaupungissa. Kannattaa käydä tässä pyörähtämässä, hirveästi turista ja kaikki ottaa kuvia, ihan niin kuin mekin. Joo, siis mä oon tullut Hampuriin Reeperbaanille, niin mitäs täällä on? Hesburger. Tossa on taustalla Reeperbaanin terasseja. Niitä on ihan loputtomiin tonne. Ja täällä maksaa kaljatuoppi semmosen 4 €. Sitten tuolla voi käydä paneen halvalla ja panan jälkeen voi käydä sitten vaikka Mäkkärissä syömässä. Tämmöstä hulinaa on Reeperbanin terassikadulla ihan vaan torstai-iltana. Taustalla soi muuten Adriano Celentanon Azzurro, joka oli Euroopan lista 1 monta kuukautta vuonna 1968. Sattuneesta syystä en muista sitä just siltä ajalta, mutta sen muistan lapsuudesta, että tää kappale soi todella paljon radiossa. Siellä on joku Günther. Tuossa olisi tommonen kasinokin, mutta ei me sinne nyt mennä. Vaikka me käytiin siellä Lübeckissä hinkkaamassa sitä hyvää onnen hiirtä, niin siitä huolimatta me emme harrasta uhkapelejä. Siis mäkin haluan Suomeen tommosia pikkukiskoja niinku tossa. Niillä on pikku terde siinä, niin ne voi käydä samalla vähän byssellä ja shoppailee sitten yösnäksiä ja muuta mitä haluaa. Se on, että kun alkoholipolitiikka ei ole silleen sairasta niin kuin Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa, niin tää järjestyy. Että kioskillakin voi olla terassi. Siinä voi ottaa 2 olutta. Ja that's it. Tämmönen rockibaari. Prost! Tuolla on takana tommonen betonipunkkeri, josta kouvolalaisetkin olisi varmaan kateellisia tuosta betonin määrästä. Se on vuonna 1942 rakennettu. Ihmisten suojaksi sinne piti mahtua 20 000 ihmistä ja sodan jälkeen sinne menikin niin kuin 18 000 ihmistä asumaan. Siinä on 3,5 metriä paksut seinät. Sitten sitä ei voitu räjäyttää sodan jälkeen, koska se olisi vaatinut niin paljon räjähteitä, että se olisi ollut hyvin vaarallista tuohon ympäristölle. Tämä paikka on ollut nyt pikkasen metellinen, koska tuohon rakennetaan jotain messujuttuja ja nämä raksadudet aloittu 6 ja niille soi teknot tuolla koko ajan. Ja tuohon on nyt rakennettu tommonen pyramidin muotoinen lisäosa tuohon yläpuolelle. Siihen on tulossa hotelli. Aikaisemmin siinä on ollut toimistoja ja esimerkiksi jonkun TV-kanavan kaikki toimistotilat. Tämän matkaparkin osoitteeksi oli tosiaan annettu Feldstrasse 52, mutta Feldstrasselta ei tähän pääse, vaan tossa on tommonen kuin Glasischaussee, jonka varrelta tähän pääsee. On toi sisäänajo. Ja
ainakin Google Mapsin hakuun voi varmaan laittaa ton Millertor stadionin. Löytää tähän perille. Tässä on nyt aika paljon muitakin tässä matkaparkissa. Tää on pikkasen ehkä melunen. Et saattaa olla, että hiljaisuutta arvostavat ei tykkää, mutta muuten tää on ihan loistava. Tästähän on tosiaan ihan kävelymatka tuohon Reeperbahnin alkupätkään, missä on niinku tän Hampurin pelipaikat. Siinä on siljoona ravintolaa, on yökerhoja ja muita, jotka ei tietysti meitä kiinnosta, mutta jotain voi kiinnostaa. Ja älyttömästi terasseja, missä on sitten olutta tarjolla. Aamulla lähdettiin sitten kohti Berliiniä, jonne on vajaa 300 kilometriä. Sinne johtava tie on aikoinaan Länsi-Saksan rahoilla tehty ja siinä on enimmäkseen 2 kaistaa molempiin suuntiin ja 120 nopeusrajoitus. Matkavauhtina oli kuitenkin noin 100, koska 120 ajamalla dieseliä menisi ihan kohtuuttomasti tommosella autolla, jonka ilmanvastuskerroin on kaverin ilmaisun mukaan sama kuin tuomiokirkolla. Tossa on kadussa tommonen merkintä, että tässä kohti on ollut Berliinin muuri vuodesta 1961 vuoteen 1989.